Edustaja Oinonen. Arvoisa puhemies, soiden suojeluohjelma on varattu 80 miljoonaa euroa. Ne eurot olisi kipeämmin tarvittu esimerkiksi työttömien, eläkeläisten tai lapsiperheiden elintason parantamiseen. Nyt ne kymmenet miljoonat eurot on tuhlattu rupikonnien kutupaikkojen suojeluun. Tämäkö on vihreiden ja SDP:n tavoite ja vasemmistoryhmän? Kiitoksia ympäristöministerille, että olette irrottautuneet soidensuojeluohjelmasta. Ja kysymys, pidättekö päänne, vaikka SDP, vasemmisto ja vihreät hyökkäävät kuin julma peto teitä vastaan? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, tässä tulikin jo kerrottua siitä, että minkä takia pidän tärkeänä sitä, että suomalaisia soita suojellaan. Ja uskon, että tähän tavoitteeseen kaikki yhdymme. Haluamme jättää perinneksi tuleville sukupolville Suomessa suojeltuja soita ja pitää huolta siitä, että kun meillä yli puolet Suomen suoluontotyypeistä on uhanalaisia, että me jätämme jälkeemme näitä soita arvokkaassa luonnontilaisessa kunnossa. Ja tähän sitoutuu aivan varmasti koko tämä hallitus.